Jepulis, terve. Tuota noin, jotta ei kuvastaako jäisi taas liian pitkäksi jälleen, niin tehdäänpä nyt videota. Joku toivoi multa kirjallisuuskatsausta. Vähän jäi epäselväksi, että tarkoittiko se kirjahyllyn sisällön penkomista vai lyhyttä katsausta siihen, mitä sattumoisin juuri tällä hetkellä luen. Mä nyt tulkitsen, että se tarkoitti kirjahyllykatsausta, koska sellaista ei ole pitkään aikaa. Kerran mä tein siitä, onko siitä jo pari vuotta. Mä en muista enää, kun aika menee niin nopeasti, mutta... Mutta jos sellaisen vaikka tekis, täällä jos... Nyt mulla on niin kuin viime kerran jälkeen, mullahan on uusi kirjahylly, ja tänne on mahtunut enemmän kirjoja kiinni. Ja tuota, jos lähtee tästä kattoon, mä en muista, oliko esimerkiksi näitä tässä viimeksi, mun alivaltiosihteeri kokoelma, mä oon ollut fani aika pikkupojasta asti, tosin mä näiden kirjojen hankkimisen lopetin sitten jossain vaiheessa. Näistä tää viimeinenkin on heräteostos kirjamessulta parin vuoden takaa, jossa sihteerit olivat itse tuota paikalla. Sain sinne nimmarit ja kaikki. Ne on parit sanakirjat. Ja tässä on vähän tämmöstä randomia kirjallisuutta. Mikähän täälläkin silmä ja mieli. Ostettu Retretistä Punkaharjulta. Olin siellä eräänä kesänä lomamatkalla. Samalla kävin Savonlinnassa. Eräässä panimoravintolassa. Tästä tota, niin kakkoshylly on mun Skifi-kautta fantasiahylly. Se on harmillisen pieni. Tässä jonkin verran on tätä skifiä. Tässä on tämmöistä kovakantista klassikko-skifiä hommattu muun muassa samalta kirjamessulta kuin tuo yksi alivaltiosihteeri. Ja varmaan niin kuin tyylin samalta vuodelta muutamia sitten pelastettu divareista. Näissä on vähän se vika, että vaikka onkin klassikkoja, niin pirun kalliilla ne niitä myy, että herkästi pyydetään jotain 40-50 yhdestä, ja se on sitten vähän liikaa, ellei kännissä mene kauppoja tekemään. Kännissä ja rahoissa. Tässä on sitten jotain pokkarikamaa, näitä endymioneja, en ole koskaan edes lukenut. Mutta kun näitä myytiin jotenkin, näitä Simonsin Guatrilogiaa samassa paketissa, niin mä sen joskus ostin. Ai vitsi, mulla on jotenkin leuka väsinyt, mä en ymmärrä mistä johtuu. Jonkin verran Terry Pratchettia. Mä en oo ihan varma, että harmittaako mua, että mulla on noita englanninkielisiä halpispokkareita, että olisi ehkä tyylikkäämpää, jos kaikki olisi joku kunnollisia suomennettuja laitoksia. Vaikka toisaalta sitten tuo huumori ehkä vaatisi pikemminkin alkukielellä lukemista, että aina jotain häviää käännöksessä. Lost in translation, niin kuin sanotaan. Se on myöskin Tolkienia. Tolkienia on myöskin kesken. Mä en muista mainittiinko mä jo, mutta tuota Hobbitia mä oon nyt lukenut tässä viime aikoina. Hän on vieläkään päässyt loppuun. Se on vähän hidastunut nyt se tahti. Aloitin myöskin tämmöisen Philip Dickin romaanin lukemisen. Tämä on itse asiassa aika tuore ostos. Niin kuin on sanottava, että tosi harvoin ostan kirjoja. Tämä ostin ihan taannoin, kun elokuva-arkistossa katsomassa paria neuvostoliittolaista skifi-elokuvaa. Moskova Cassiopeia ja Cassiopeian robotit. Oli muuten aika kova kama. Ja siellä oli sitten sellainen myyjätyyppi, joka sai jaettua minut sellaiseen mielentilaan, jossa lähti sitten tuo Clans of the Alphane Moon, joka on käännetty jotenkin Alphan kuun klaanit. Mä en ole ihan varma. No, joka tapauksessa. Sellaiset skifit siinä. Tässä on sitten vähän tämmöistä kauhukautta jännäriosastoa. Stephen Kingin ja pari Perez Reverte ja parit. Yhdeksäs portti on jopa ihan hyvä. Thomas Harris. Täytyy sanoa, että pidän elokuvista enemmän. Paitsi Red Dragon, joka on kirjana selkeästi paras. On jopa parempi kuin tämä Manhunter-elokuva täällä. Puhumattakaan Anthony Hopkinsin tota, niin siis tässä on se Manhunter, joka on se parempi kuin Hopkins Red Dragon.
Lisää Stephen Kingia. Miksi hän on tässä? Miksi hän on täällä? Clive Barker. Taas Stephen King. Tosin tämä ei ole ihan kauhu, vaan tämä on autobiografia. Bret Easton Ellis, Houellebecqia ja Edgar Allan Poe. Tässä on jotain festarikatalogeja. Peter Högit on lähtenyt kirjaston poistohyllystä, joskus mä tänne aloin lukea tätä Hiljaista tyttöä, mutta parikymmentä sivua luin ja sitten kyllästyin. Borges, tosi kovaa kamaa, vitsi kun saisi suomeksi kovakantisina, mutta niitä ei ole suomennettu kaikkea. Sellainen löytyy kuin Haarautuvien polkujen puutarha, joka oli myös ensikosketukseni Borgesiin, mutta se on aika vanha ja uutta ei ole kuulunut. Tietysti tämä kuvitteellisten olentojen kirja on. Marit Perrosen Matka Albaniaa pelastui viime syksynä pidemmän kirjaston poistohyllystä. Tosi hyvä matkakertomus, tykkään kovasti. Suosittelee. Umberto Eco, en nyt voi väittää olevan fani, mutta Ruusun nimi on hyvä kirja. Fogalti Heiluri. No joo, onhan sekin hyvä, mutta siinä ehkä alkaa jo niinku paistaa läpi nämä Ekon helmasynnit. Helmasynnit vähän, ja edellisen päivän saari onkin sitten yhtä helmasyntiä. Mä en ole koskaan pystynyt lukemaan tätä loppuun. Joku 100-150 sivua on päässyt, mutta... Ja sitten Kuningatar Luonan arvoituksellinen liekki. Mä olin yksi vuosi lyhyellä lomamatkalla Prahassa, ja mä sillä matkalla niinku ikään kuin luin tämän. Hotellissa kautta lentokoneessa ja niin edelleen. Dumaan kolme muskettisoturia, enpä voi väittää lukeneen, niin mä oon ostanut tämän sitä varten, kun tämä innostui joskus tästä 9. portista, ja tässä viitataan ihan jatkuvasti Dumaan, paitsi tähän teokseen, niin muistaakseni myös muutamaan muuhun. No itse asiassa yksi niinku sellainen oleellinen juoneosa sitä, joka poistettiin sitten elokuvasta tyystin pois. Arto Salmista mä oon käsitellyt ennenkin. Tässä on varasto. Mä ostin tän kesällä. Kesällä mä olin lähdössä junalla jonnekin. Varmaan vanhempien luo. Ja matkalukemiseksi ostin sitten rautatieaseman. Se on sellainen pokkarikauppa. Ostin tän varaston ja Oscar Wilden Dorian Grayn muotokuva, joka myöskin on aika hyvä. Shift This Weekin puhalluskukka poika ja taivaankorjaaja. Tääkin on aika tuore ostos. Tää oli 5 eurolla Kampin suomalaisessa kirjakaupassa. Mä oon lukenut ton joskus, muistan tykänneen ja ennen kaikkea siinä on muutama novelli, johon tää elokuva Katsastus pohjautuu. Suosittelen sekä elokuvaa että kirjaa. Mä muistan, tätä piti mun mielestä joskus yläasteella lukea. Silloin mä varmaan ihasin, mutta silloin en ollut ihan varsinaisesti lukutoukka. Olenko vieläkään? Tääkin on aika tuore. Mä oon tätä jo vuosia yrittänyt saada kovakantisena, mutta kun sitä ei ole löytynyt, niin otin sitten pokkarina. Helvetin hyvä kirja, helvetin hyvä elokuva. Suosittelen myöskin tätä en tiedä, onko elokuvan suositella. Mä en ole nähnyt sitä. Paitsi joskus lapsena kerran, mutta se ei ilmeisesti ole kovin häävi. Se on muistaakseni ohjannut Lauri Törhönen, joka on kuuluisa siitä, että paskaa jälkeä saa aikaan. Lakeinen kutsu ihan ok myöskin sekä elokuvana että kirjana. Dostojevski, Kellariloukko, on muuten ihan yllättävän hyvä jopa. Täällä on sitten vähän tämmöistä erikoiskaamaa Douglas Adams. Mä oon lukenut ainoastaan sen ensimmäisen kirjan noissa. Se tätä pelkästään Hitchhiker's Guide to Galaxy. No, oli jo vuosia tarkoitus lukea ne lopukki, mutta en oo vaan saanut aikaiseksi. Olen ollut hyvin laiska. Sitten on vähän Lovecraftia. Kyllä mä pidän itseäni Lovecraft-fanina, mutta täytyy sanoa, että ei ne nyt ihan niin kamalan loistavia teoksia ole. Tää on itse aika tuore hankinta, tää Complete Fiction. Kovakantinen. Suhteellisen halpakin oli vielä. Olisiko joku 10 tai 15 euroa. Jotain sitä luokkaa maksanut, en mä muista enää. Akateemisessa kirjakaupassa oli siellä Helsingin Stockmannin lähellä. Tätä mä en ymmärrä. William Shakespeare. Mitä mä oon ajatellut, kun mä oon ostanut tuon? Mä muistan vaan, että toi oli halpa, mutta oikeasti ton saisi viedä jonnekin
viedä vaikka lähikirjaston vaihtoon, saa joku ottaa siitä ilmaiseksi. Tässä on jotain, tässäkin on niinku kirjaston poistohyllystä löytynyttä kamaa, pitäisi ehkä joskus lukee etiikan peruskysymyksiä. Joo, jotain lahjaksi saatuja kirjaa ja jopa Raamattu löytyy. Sillä silmällä se on äidiltä lahja. Joo. Jonkin verran harrastekirjallisuutta plus sitten opiskelukirjallisuutta. Tämä on tähtitieteen perusteet. Kalkulus, eli differentiaalilaskennan perusoppikirja. Fifth edition. No, differentiaali yhtälöiden tämmöinen perusoppikirja. Mulla oli yliopistolla hirveitä vaikeuksia päästä differentiaali yhtälöt kurssista läpi, kunnes mä löysin tämän jollain parilla eurolla kirjaston poistohyllystä ja käytin sitä sitten tukena. Ja sittenhän se meni läpi ihan heittämällä. Tässä on myöskin tästä latinakirjaa ja täällä on myöskin yliopistokamaa. Tässäkin on matikan kirja. Tätä käytin paljon gradun tekemiseen aikoinaan. Hyvä kirja. Kerta kaikkiaan voin suositella joillekin. Ja täällä on sitten jotain, en oikein ties mitään kamaa täällä. Vähän tämmöstä, mikä ei ole muualle mahtunut. Mitä on ehkä saatu lahjoituksina tai jotain. Mutta ei mulla oikein tän enempää oo. Elokuvia sitäkin enemmän löytyy ja pelejä toki. Niitä on näyteltykin aika monta kertaa. Parit elokuvat on tullut hankittua viime aikoina. Viikko sitten itse asiassa There Will Be Blood Blu-ray Kampin Anttilasta heräteostoksena. Ja mikä oli vielä herätteellisempi ostos. Hammaslääkäri 2. Wow. Reanimatorin tekijältä, Priya Yuznalta. Se on Beyond Reanimator, niin kuin tässä sanotaankin. Muistaakseni Yuznalla ei ollut juurikaan tekemistä varsinaisen Reanimatorin ja Bride of Reanimatorin parissa. Vai muistaanko mä ihan väärin, missä mulla on ne tässä? Pitäisi olla jossain ihan näkyvilläkin. Tuolla on. Eiks niinku tää oo Stuart Gordonin, aivan. Mä muistelinkin sama juttu varmaan Bride of Reanimator, joka ei muuten oo kovin hyvä. Onko tässä ohjaaja? Ei, kyllä tää on muuten Yuznan ohjaama jo. Mutta ei niinku kovin kaksinen teos. Beyond Reanimatorin ihan kohtuullinen. No vitsi, noita nyt saat tohon sitten takaisin. Mutta joo, sellaisia. Mutta tota loppuu akku ihan justiin. Mun pitäisi alkaa tehdä jotain järkevääkin. Kello on. Se on jo jotain yli 4. Mun pitäisi tehdä jotain järkevää tänään. Ja vitsi, kun tekisi mieli vielä laiskotellakin. On sunnuntai, huomenna töihin. Ja niin. Hittolainen kerta kaikkiaan. Aikaa ei oo, tai jos onkin, niin minun itsekuri on niin heikko, että ei mitään järkevää tuu tehtyä. Nytkin oikeastaan ajattelin käydä ensin toista kertaa kaupassa tänään, ennen kuin aloin opiskelujuttuja vähän katsomaan. Ja tos pitänyt katsoa jo viikko sitten viimeistään. Mutta joo, täältä tähän näihin kuviin ja tunnelmiin ja silleen. All right.